Legendaarinen Yachtijakt Pro-puku on nyt entistä parempi. Uusin Yachtijakt Pro on loistava yleispuku kaiken tyyppiseen jahtiin. Puvun keveys ja hengittävyys toimivat hyvin liikkuvassa jahdissa, eikä huippuvarusteltu puku jätä passissa toivomisen varaa. Teflon käsitelty pintakangas on kestävä ja äänetön. Artex 2-kalvo antaa puvulle erittäin hyvän hengittävyyden ja vedenpitävyyden. Kalvo on laminoitu suoraan pintakankaaseen, minkä ansiosta puku on kevyt eikä vety sateessakaan. Pro-puvun uusi hyvin istuva leikkaus toimii jahdissa loistavasti. Puku on mukava päällä niin liikkeessä kuin paikoillaankin. Puvussa on verkkosuojatut tuuletusaukot kainaloissa ja lantiossa. Housujen korotettu vyötärö suojaa selkää, olo pysyy mahdollisimman mukavana kaikissa tilanteissa. Yachtijakt Pro-puvun salaisuus on se, että sen ovat suunnitelleet aktiiviset eräharrastajat Suomessa kotimaisiin olosuhteisiin sopivaksi. Jos tutkit puvun materiaaleja, viimeistelyä ja yksityiskohtia, huomaat, että sen monet ilahduttavat ominaisuudet soveltuvat nimenomaan kotimaisiin oloihin. Yachtijakt Pro-puku on suunniteltu toimimaan vaihtelevissa lämpötiloissa ja tilanteissa. Erityisesti käytettynä yhdessä microdry-alusasun ja väliasun kanssa, sillä pärjää mainiosti silloinkin, kun pitää viileässä kelissä odotella paikoillaan. Toisaalta asun erinomainen uloshengittävyys pitää kosteuden ulkopuolella, kun raskas maasto ja jatkuva liike tuo hien pintaan. Takissa on kahteen suuntaan aukeava etovetoketju sekä helma- ja vyötärökiristys. Housuissa on helppokäyttöinen 3 pisteen vyötärön säätö, lahkeensuissa tarrakiristys. Yachtijakt Pro-puvussa on runsaat ja älykkäät säilytystilat. Siinä on yhteensä peräti 16 tilavaa taskua, joiden käytettävyys jahtiolosuhteissa on suunniteltu ja testattu huolella. Puvussa on vedenpitävät taskut muun muassa radiopuhelimelle, kännykälle ja GPS:lle. Kuten erätukussa on tapana, Yachtijakt Pro-puvun tilaajat saavat kaupan päälle runsaan etupaketin. Tutustu huolella puvun laadukkaisiin yksityiskohtiin, mahtavaan etupakettiin ja tilaa Yachtijakt Pro-puku nyt omaksesi sivun alaosan tilauskaavakkeella.